No Outokumpuhan on niin siinä mielessä, että tämä on niitä yksi vanhimpia kaivospaikkakuntia ja täällä on ollut palvelut suhteellisen hyvät koko ajan. Toki ainahan niissä parantamista on, mutta periaatteessa niin kyllä siinä on. Outokummulla oli kuitenkin työsuhdeasunnot ja sitä tehdään. Ja sen jälkeen tietysti kun kaivokset loppu, niin Outokumpuhan eli hyvin vaikeita aikoja. Ja silloinhan täältä lähti paljon porukkaa pois, joita nyt toki sitten jonkun verran on palautunut. Ja näyttäisi tällä hetkellä kuitenkin, että nämä palvelut pystytään jollakin tavalla pitämään yllä. No minun harrastukset on hyvin pitkälle työn ympärillä olleet, mutta kalastus on ollut se, mitä minä olen harrastunut. Mulla ei näitä niin sanottuja terroristiveriä ole viattomiin luonnon elukkoihin, niin ne on saanut olla minusta rauhassa. Mutta Juojärvi on minun kalastusaluetta ollut ja lähinnähän se nyt tietysti ahven on se. Onkin mihin kalaa ja joittain lohia ja joittain kuhia sitä sattuu uistimia. Joo, minun Outokummun historiahan alkaa vuodesta 1967 ja tammikuun 8. päivä alkoi kaivosammattikoulu. Jonkun jälkeen 1968 joulukuussa siirryin Mökkivaran kaivokselle ja sieltä sitten armeijan ja armeijan jälkeen Keretin kaivokselle. Ja olin sitten Outokummun kaivoksilla niin vuoteen 1988 toukokuuhun asti ja eri vaihtoehtoja punnihin töitä toki olisi ollut tulla Pohjois-Suomessa kaivostöissä. Mutta siinä tuli sitten tämmöinen kulkemiseste, eli työmatkan katun liian pitkäksi. Ja sitten aukeni tuota mahdollisuus tulla Pohjois-Karjalan koulutuskuntayhtymän aikuisopistolle louhinnan koulutukseen. Ja vuodesta 1994 lähtien olen ollut sitten aikuisopistolla louhintatekniikan kouluttajana.